And thank you for coming again today. Kiitos kun tulitte tänään. How many of you were here yesterday? Put up your hand. Kuinka moni oli eilen täällä? That means I didn't scare you away? It's wonderful. Eikö mä en pelottanut teitä eilen? So as you know, this is a 2-day seminar. Tämä on 2 päivän seminaari. Helping us to understand our Hebraic roots. Auttamaan meitä ymmärtämään meidän hebrealaisen juuria. Yesterday was meant to give you a foundation. Ja eilen mä annoin teille perustuksen. Today we'll focus on some details. Tänään mennään niin kuin vähän tarkempia asioita. In our first session yesterday, I shared with you that Yeshua gave the Torah at Mount Sinai. Ensimmäisessä opetussessiossa mä kerroin teille, että Jesua antoi Tooran Siinain vuorella. In our second session, I shared with you that the name of our family is the house of Jacob. Ja toisessa sessiossa mä kerroin, että meidän nimemme on Jaakobin huone. And because Yeshua gave the Torah at Mount Sinai, ja siitä syystä, että Jesua antoi Tooran Siinain vuorella, and the covenant was broken, ja se liitto rikottiin. this is why he died on the tree and shed his blood at his first coming. Niin siitä syystä hän kuoli ristin puulla. In addition to forgiving us of our sins, ja sen lisäksi, että hän antaa anteeksi meidän syntimme, the task of the Messiah is to gather and unite the exiles of Israel. Niin Messiaan yksi tehtävä on kerätä Israelin karkoitetut. So Yeshua died on the tree to accomplish this purpose. Ja Jesua kuoli ristin puulla täyttääkseen tämän päämäärän. And he completes the task at his second coming. Ja hän täyttää sen toisessa tulemuksessa. The 12 tribes will be united and gathered back to the land 12 sukukuntaa yhdistetään ja palautetaan maahansa. During the Great Tribulation. Sen suuren ahdistuksen aikana. And Yeshua will bring his people back by signs, wonders, and miracles. Ja Jesua vie kansansa takaisin ihmeiden merkkien kautta. And the way in which he's going to take his people back from all over the world ja se tapa, millä hän tuo kansansa takaisin kaikkialta maailmasta, is by the literal cloud by day and pillar of fire by night. On sen pilvenpatsaan ja tulenpatsaan kautta. In doing so, his people get the victory over the beast, his mark, and over the number of his name. Ja sitä kautta hänen kansansa saa voiton pedosta, pedon kuvasta ja pedon merkistä. Pedon nimestä. That's what we covered yesterday. Ja tämä on se, mitä me käytiin läpi eilen. So I have been in Finland since Monday night. Mä oon ollut maanantai-illasta asti Suomessa. And we've had meetings every day. Ja meillä on ollut kokouksia joka päivä. And I've even got to visit TV7 and IRR.TV. Ja mä pääsin jopa vierailemaan TV7 ja IRR-TV:ssä. So it's been an incredibly blessed week. On ollut suuremmoisesti siunattu viikko. And I believe yesterday and today is a big blessing as well. Ja mä uskon, että eilinen ja tämä päivä tulee olemaan suuria siunauksia myös. And when I leave to go back to the United States on Tuesday, I do not want this to be the end of Hebrew roots in Finland. Ja kun mä palaan tiistaina Yhdysvaltoihin, mä en halua, että tämä on hebrealaisten juurten loppu Suomessa. You now become the messengers of the message. Nyt teistä tulee viestiviejiä tälle sanomalle. And in order to help you, this is what we're doing. Ja että se olisi mahdollista ja mahdollisimman helppoa, niin me tehdään tämä. I brought with me a copy of DVD teachings that I've made. Mä toin kopioita DVD-opetuksista, joita mä oon tehnyt. I am expecting in the next month or so I will have 8 more DVD teachings. Ja seuraavan parin kuukauden aikana mulle tulee 8 uutta DVD-opetusta. I have left a copy of these teachings with my hosts here in Finland. Ja mä oon jättänyt kopiot näistä DVDistä tänne näille, jotka on pitänyt musta huolta. I am not selling these DVDs. Mä en myy näitä DVDitä. I'm making it available to my hosts
so that the DVDs can be copied. Ja mä oon jättänyt näille mun huolenpitäjilleni siksi, että niitä voidaan kopioida. And they will cover their costs for copying the DVDs. Ja he kattavat omat kustannuksensa, mitä tulee siitä kopioimisesta. But the intention is, as cheaply as possible, to be able to give you access to all these teachings. Mutta pääidea on se, että tarjota teille pääsy kaikkiin näihin opetuksiin mahdollisimman halvalla. So you can study for yourself. Että te voitte opiskella itse. And you can form Bible study groups to study with you as well. Ja te voitte muodostaa tämmöisiä raamatun tutkiskeluryhmiä, että voitte opiskella yhdessä. And we can build a network of groups and people who are studying their roots in Finland. Ja me voidaan rakentaa tämmöinen verkko ihmisistä, jotka opiskelee juuria Suomessa. So you can cooperate with each other and do things together. Että me voidaan auttaa toinen toisiamme ja tehdä asioita yhdessä. And so want you to make aware of that so that you can take advantage of this. Ja että te voitte hyödyntää tämän. And so we have a sign-up sheet back there for those of you who are interested in getting copies. Niin tuolla on lista, johon voi kirjoittaa kontaktitietonsa ja saada näitä kopioita. Furthermore, Lisäksi, if any of you have contacts in other countries, the Baltics, Russia, etc., jos kenellä teistä on kontakteja tai siis Baltian maihin tai Venäjälle, niin and you are interested in working with me to spread this message not only in Finland but to other countries, ja teitä kiinnostaisi jakaa tätä sanomaa muihinkin maihin, ei vaan pelkästään Suomeen. I want you to talk with me so that we can figure out how we can do it. Niin me voimme keskustella yhdessä ja selvittää, että miten me tämä tehdään. Sound good? Kuulostaako hyvältä? Okay, so today we're going to get into some details. Tänään mennään yksityiskohtiin. And I would think in order to see this better, we at least need to drop the lights. And we are going to go over some scripture passages from the New Testament Me käydään jotain Uuden testamentin kohtia läpi, that Christians like to quote to say we're not supposed to follow the Torah. joita kristityt usein lainaa ja sanoo, että meidän ei tulisi vaeltaa Tooran mukaan. And I'm going to be showing you today what should be the correct understanding of some of these texts. Ja mä aion näyttää teille tänä päivänä, mikä on se oikea ymmärrys näiden tekstien takana. Very few Christians really understand what Torah is, the meaning of Torah, and how you follow the Torah. Aika harva kristitty ymmärtää, että mikä on Tooran merkitys ja miten seurata Tooraa tai vaeltaa Toorassa. The only thing that they think they understand is what they've heard about the Torah in church. Ja kaikki se heidän ymmärryksensä tulee siitä, mitä he ovat kuullut seurakunnassa. You've never really been taught the Torah or what the Torah is. Teille ei ole koskaan selitetty sitä, mitä Toora todella on. And I tried yesterday to show you a little bit what Torah is. Ja mä yritin eilen vähän valottaa teille, että mitä Toora on. It is the teaching or the instruction of God. Se on Jumalan ohjausta ja opetusta. And biblically speaking, Torah and Word of God are the same thing. Ja raamatullisesti puhuen Toora ja Jumalan sana ovat sama asia. So biblically speaking, Torah is Genesis to Revelation. Eli raamatullisesti puhuen Toora on ensimmäinen Mooseksen kirjasta aina ilmestyskirjaan asti. And the Bible is one book. It's not two books. Ja Raamattu on yksi kirja, se ei ole kaksi kirjaa. It's not an us and them book. What? It's not an us and them book. Se ei ole se heille ja meille kirja, It's one book. vaan se on yksi kirja. And it's all about Yeshua Ja se kaikki kertoo Jeesusta. and the redemptive plan that God has to accomplish through him.
ja Jumalan lunastussuunnitelmasta hänen kauttaan. And so because most Christians don't understand Torah and what Torah is, Ja koska monet kristityt ei ymmärrä, mikä Toora on, they want to think in extremes. niin ne ajattelee niitä ääripäitä. And so in order to get my point across, I'm going to tell the truth but at the same time exaggerate. Mutta että mä saisin tämän viestini läpi, niin mä kerron teille totuuden, mutta mä vähän liioittelen. So Tai siis some Christians think that there's only 3 things in the Torah. jotkut kristityt ajattelee, että on vain 3 asiaa Toorassa. You kill animals, you stone people, and men get circumcised. Sä tapat eläimiä, kivität ihmisiä ja sitten on ympärileikkaat ihmisiä. No. So those 3 things are strong in our mind. That's true. Ne on hyvin vahvana meidän mielessämme ja se on totuus. But it's not literally true that that's the only thing that people know about the Torah. Mutta se ei ole kaikki se, mitä ihmiset tietää Toorasta. So that's the part where I'm exaggerating a little bit. Tämä on se, missä mä vähän niin kuin ylipuhun tai liioittelen. But to make a point that once we hear the word Torah, we think in extremes. Mutta se mun pointti on se, että kun me kuullaan sana Toora, niin me ajatellaan niitä ääripäitä. And I explained yesterday that first of all, according to the Torah, you cannot start killing animals tomorrow. Ja eilen mä selvitin teille, että Tooran mukaan, miksi sä et voi alkaa tappaa eläimiä huomenna. Because number 1, these things must be done in Jerusalem. Koska ensimmäiseksikin nämä pitää tehdä Jerusalemissa. And number 2, you need a temple. Ja pitää olla temppeli. And the temple's been destroyed since the year 70. Ja temppeli on vuonna 70 000. Secondly, you are, according to the Torah, not permitted to stone someone. Ja toiseksi sulla ei ole Tooran mukaan oikeutta kivittää ketään. Because first there must be an accusation, a trial, and then witnesses. Kun ensin pitää olla syytös, oikeudenkäynti ja todiste. Then it must be presented before a Torah court. Ja sit pitää olla semmoinen Toora-oikeudenkäyntilaitos. And the judges must be thoroughly knowledgeable in the Torah. Ja kaikkien sen laitoksen tuomarien täytyy olla Toora-oppineita ja tuntea Tooran niin kuin And they must not be a people who's biased in their judgment. ja he ei saa olla puolueellisia siinä tuomiossa. We don't fit the qualifications. Me ei mahduta tähän niin kuin näihin qualifications, vaatimuksiin. And a man is not required to get circumcised tomorrow at 9 o'clock in the morning. Ja tästä syystä, me ei voida vaatia ketään niin kuin ympärileikkauttamaan itseänsä kello 9 huomenna aamulla. I don't think that we will be able to get to this today, Mä en usko, että me päästään ihan loppuun tänään. but I have put together a teaching that explains circumcision and what it is. Mutta mä oon koonnut opetussarjan ympärileikkauksesta ja mitä se on. There are about 20 different meanings in the Bible for the word circumcision. Ja Raamatusta löytyy 20 erilaista määritelmää ympärileikkauksesta. So in order to understand the issue, you need to understand all those definitions. Ja ymmärtääksesi koko sen konseptin ympärileikkaus, sun täytyy tietää kaikki nämä määritelmät. For example, in the book of Galatians, Ja esimerkiksi Galatalaiskirjeessä the Jewish people are called the people of circumcision. niin juutalainen kansaa kutsutaan ympärileikatuiksi. That word can mean a Jew, Se voi myös merkitä vain ihan, että on juutalainen. and it may not mean to be physically circumcised. Ja se ei välttämättä tarkoita sitä, että olisi fyysisesti ympärileikattu. So we don't really know the Torah well enough at this point in time. We need to begin the process of studying and learning. Ja me ei tunneta Tooraa tällä hetkellä riittävän hyvin, vaan meidän täytyy opiskella ja tutkia sitä. But since Yeshua said, if you love me, keep my commandments, Mutta koska Jesua sanoi, että jos te rakastatte minua, pitäkää minun käskyni, we should then start where we're at and what we're able to do.
Meidän tulisi aloittaa siitä, missä me ollaan nyt ja mitä meillä on mahdollista tehdä. And so that's what I want to cover today. Ja tästä mä ajattelin puhua tänään. I want to talk about the New Testament, Torah, and food. Mä ajattelin puhua Uuden testamentin Toorasta liittyen ruokaan. So we're going to talk about Torah in the New Testament, Me puhutaan Uuden testamentin Toorasta, tai Toorasta, joka löytyy Uudesta testamentista. and specifically Torah and food. Tooraa liittyen ruokaan. First, we're going to establish what the Torah says about the issue. Ja ensin me katsotaan, mitä Toora sanoo tästä ruokakysymyksestä. The God of Israel commanded Noah to separate clean and unclean animals. Israelin Jumala käski Noaa erottamaan epäpuhtaat ja puhtaat eläimet. And so Noah preceded Mount Sinai. Noa oli ennen Siinain vuorta. So there was a knowledge that God had communicated in the days of Noah regarding there were clean and unclean animals. Ja oli tieto, jonka Jumala oli antanut puhtaista ja epäpuhtaista eläimistä Noalle. First book of Moses, chapter 7, verse 1. Ensimmäinen Mooseksen kirja 7 ja 1. The Lord said to Noah, Ja Herra sanoi Noalle, verse 2. jae 2. Of every clean beast you shall take to you by sevens, the male and his female. Jokainen puhdas eläin sinun tulee ottaa 7 ryhmissä, naispuolinen ja miespuolinen. And the beasts that are not clean by two, the male and his female. Ja ne eläimet, jotka ovat epäpuhtaita, ota kaksittain, miespuolinen ja naispuolinen. So, in the days of Noah, before Mount Sinai, God had established there are clean and unclean animals. Ja ennen jo Noan päivinä, ennen Siinain vuorta, niin Jumala oli jo sanonut, että on epäpuhtaita ja puhtaita eläimiä. Third book of Moses, 4. Mooseksen kirja, chapter 11, 3. Mooseksen kirja, verse 46. 11 ja 46. This is the Torah of the beasts or animals. Tämä on eläinten Toora. Verse 47. Ja 47. To make a difference between the unclean and the clean, Erottaaksesi puhtaan ja epäpuhtaan. between the beasts that may be eaten and the beasts that may not be eaten. Syötävän ja ei-syötävän eläimen välillä. So that which existed in the days of Noah is repeated from Mount Sinai. Ja tämä, mikä oli jo olemassa Noan aikana, se toistettiin Siinain vuorella. Fifth book of Moses, 5. Mooseksen kirja, chapter 14, verse 6. 14 ja 6. Every beast that parts the hoof and cleaves the cleft into two claws, that's weird English, and chews the cud, you shall eat. Jokainen eläin, jolla on halkinainen kavio ja märehtii. You can flip it quick out of your Bible if it's simpler. Yeah, it's simpler. Because that's weird English. Yeah, it's kaikki ne nelijalkaiset eläimet, joilla on kokonaan halkinaiset kaksivarpaiset sorkat, jotka märehtivät, niitä saatte syödä. And so, this is literal, Tämä on niinku kirjaimellinen merkitys, but it has a spiritual meaning. mutta sillä on hengellinen merkitys. One of the things about the Torah is there are levels to understanding the things of the Torah. Yksi asia on se, että Toorassa on erilaisia ymmärryksen tasoja ymmärtää Toora. The first way which we come to a
commandment is understanding it literally. Ensimmäinen on se, että me ymmärretään se kirjaimellisesti. But the real meaning is spiritual. Mutta se todellinen merkitys on hengellinen. So a clean animal does two things. Puhdas eläin tekee kaksi asiaa. It parts the hoof and chews the cud. Sillä on halkinainen sorkka ja se märehtii. That's a spiritual picture of a believer. Se on hengellinen kuva uskovasta. A clean believer will divide the word properly. Puhdas uskova jakaa sanan oikealla tavalla. In other words, it's unclean to view the Bible as two books. Ja on niin kuin epäpuhdasta jakaa Raamattu kahdeksi kirjaksi. It is clean to see the Bible as one book. Ja on oikein nähdä Raamattu yhtenä kirjana. And you chew the cud. Ja sitten märehti. You know what that means? Tiedättekö mitä se merkitsee? That doesn't mean you read one Bible verse one time and now you know it all. Se ei tarkoita sitä, että luette yhden Raamatun luvun kerran ja sitten te tiedätte kaiken. You chew on the word and you chew on the word and you chew on the word and you keep going back, you keep studying, you keep studying, you keep learning, you keep pursuing, you chew the cud. Vaan te märehditte ja opiskelette ja palaatte takaisin siihen samaan kohtaan ja taas märehditte ja taas opiskelette. That's the clean approach to learning the word of God. Niin se on se puhdas tapa lähestyä Jumalan sana. Fifth book of Moses, chapter 14, verse 9. 5. Mooseksen kirja 14.9. These you shall eat of all that are in the waters. Näitä te saatte syödä kaikista vesieläimistä. All that have fins and scales you shall eat. Kaikkia, joilla on evät ja suomukset, te saatte syödä. And so the scavengers that live in the waters are unclean. Elikkä noi kaikki nilviäiset, jotka elää meressä, ne on epäpuhtaita. So a person who goes around to different congregations Elikkä ihminen, joka kulkee seurakunnasta seurakuntaan. and they want to create division within the body. Ja he haluaa jakaa sitä And they want seurakuntaruumista. to say you're doing it right, you're not doing it right, and these types of things. Ja- These types of things. Ja sanoo, että sä teet oikein, sä teet väärin ja muuta tämän tapasta You're a asioita. spiritual scavenger and you're unclean. Niin sä oot tämmönen hengellinen nilviäinen. And so this is the meaning. The natural is only meant that you understand the spiritual. Eli tämä luonnollinen on vaan sen takia, että sä ymmärtäisit, että mikä on se hengellinen merkitys. Fifth book of Moses, chapter 14, verse 11. 5 Mooses 14.11. Of all clean birds you shall eat. Kaikkia puhtaita lintuja te saatte syödä. Now, we're being told this is what you can eat, this is what you can't eat. Meille on kerrottu, että tätä voitte syödä ja tätä ette. How many people here in the last year have eaten cat? Kuinka moni teistä on syönyt kissaa? Viime vuonna syönyt kissaa. Is it possible to eat cat? Onko mahdollista syödä I kissaa? mean, is it possible you could skin it and it's got flesh? Sä voit niinku nylkeä sen ja syödä se liha. But why haven't you done it? Mutta miksi sä et ole tehnyt niin? Because even though you can't eat it, you don't think of it as food. Ei siksi, että sä et syö sitä, mutta sä et ajattele, että se olisi ruokaa. So the Bible tells you what it defines as food. Ja Raamattu kertoo meille, että mikä määritellään ruoaksi. That which you are not permitted to eat in the Bible is not biblical food. Niin se, minkä Raamattu kieltää sinun syödä, niin se ei ole raamatullista ruokaa. That which you are permitted to eat, that is what food is. Mutta se, mitä sulla on lupa syödä, niin se on määritelty ruoaksi Raamatussa. So, 5th book of Moses, chapter 14, verse 3. Ja 14. luku ja 3. jae. You shall not eat any abominable thing. Älä syö mitään, mikä on kauhistus. And those things defined as abominable are associated with the kingdom of darkness. Ja kaikki nämä, mikä on kauhistus Jumalan silmissä, niin ne liittyy
pimeyden valtakuntaan. If you are a believer in Yeshua, you should not be engaging in things that are of the world. Jos sä oot Jesua uskova, niin sulla ei pitäisi olla mitään tekemistä asioiden kanssa, jotka on maailmasta. Third book of Moses, chapter 11, verse 7. 3. Mooseksen kirja 11.7. A pig is unclean because he does not chew the cud. I'm paraphrasing. A pig is unclean because he does not chew the cud. Elikkä porsas on epäpuhdas eläin, koska se ei märehdi. The spiritual meaning is one that does not rightfully divide the word, Ja, has an unclean understanding of the word. ja tämä hengellinen merkitys on se, että se, joka ei oikealla tavalla jaa Jumalan sanaa, niin sillä ei voi olla oikeanlaista merkitystäkään. Verse 41, every creeping thing that creeps upon the earth is an abomination. 11.41. Hetkinen. I'm in a wrong book. Kaikki pikkuelämät, jotka liikkuvat maassa, olkoot inhottavia, älköön niitä syötäkö. Whatever goes upon the belly, whatever crawls on his belly is unclean. Ja kaikki, mikä ryömii mahallaan, on epäpuhdasta. Have any of you eaten snake lately? Onko teistä moni syönyt käärmettä viime aikoina? Unclean. Se on epäpuhdas. The Bible doesn't see a snake as being food. Ja Raamattu ei näe, että käärme olisi ruokaa. And so, a vulture is an unclean bird. Korppikotka on epäpuhdas eläin. So what's the characteristic of a vulture? Mikä on korppikotkan, mitkä on sen luonteenpiirteet? It eats roadkill. Se syö raatoja. So spiritually that type of person is unclean. Niin hengellisesti tämän tyyppinen ihminen on epäpuhdas. It is the duty of a priest of God, Se on Jumalan papin tehtävä. as we see in Ezekiel chapter 22 verse 26, Hesekiel 22:26. that a priest, I'm paraphrasing, I don't want you to read every word, Ja, that a priest is to teach the difference between the unclean and the clean. niin papin tehtävä on opettaa, mikä on puhdasta ja mikä on epäpuhdasta. Now in Revelation chapter 5 in verse 10, Jeesuskirja 5:10. it says, He has made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. Sanoo, että hän on tehnyt meidät papeiksi ja kuninkaiksi Jumalallemme ja me tulemme hallitsemaan maan päällä. Through the shed blood of Yeshua, He's made us priests Yes. before Him. Jesua vuodatetun veren kautta hän teki meistä pappeja hänelle. A priest is to teach God's people the difference between what is clean and clean. Papin tehtävä on opettaa Jumalan kansalle, mikä on puhdasta ja epäpuhdasta. If you don't do this or live this, you are not performing the calling of a priest. Ja jos sä et tee näin ja elä näin, niin sä et toteuta sitä papille annettua kutsua. So here it is. Tässä se on. Ezekiel chapter 44 verse 15. Hesekiel 44:15. That the priests, the Levites, Papit ja leeviläiset. verse 23, Ja 23. they shall teach my people Heidän tulee opettaa minun kansalleni, between the unclean and the clean. mikä on epäpuhdasta ja mikä puhdasta. Okay, so this is what the Torah says, and we all know that. Näin Toora sanoi ja me kaikki tiedetään tämä. And so, do we believe that Yeshua committed sin? Uskotaanko me, että Jesua teki syntiä? No. Ei. That means he did not eat unclean food. Se merkitsee, että hän ei syönyt epäpuhdasta ruokaa. And did he die so that we can live a life opposite of what he lived? Ja kuoliko hän sen takia, että me voisimme elää päinvastaisesti kuin hän eli? So, if he didn't eat unclean food, Jos hän ei syönyt epäpuhdasta ruokaa, because that's sin according to the Torah, koska se on Tooran mukaan synti. and we believe
ja me uskomme, että hän ei tehnyt Does syntiä, it make sense to you that he's going to teach you to sin? niin ymmärrättekö te sitä, että hän opettaa, että teidän ei tulisi tehdä I mean, syntiä? does that make sense? No, but yet we have accepted that thought. Mutta me ollaan hyväksytty tämä ajatus. And from where have we accepted that thought? Mistä me ollaan hyväksytty tämä ajatus? From Matthew chapter 15, Matteus 15. which is what we're going to go over. Ja se me katsotaan nyt. And so why have we thought that? Miksi me ajatellaan näin? Because we read one scripture Koska me luetaan yksi sanankohta. and we don't read it in context, Ja me ei lueta sitä siinä asiayhteydessä. so we take it out of context. Me otetaan ulos se siitä asiayhteydestä. Have you ever spoken to someone and you said, well, that's not what I meant? Ootko sä puhunut jonkun kanssa ja sanot, että no en mä sitä tarkoittanut. They didn't listen to what you were saying. He ei kuunnellut, mitä sä ihan oikeasti sanoit. Okay, so now let's look at this. Katsotaanpa tätä. Matthew chapter 15, verse 11. Matteus 15:11. Not that which goes into the mouth defiles a man, but that which comes out of a mouth, this defiles a man. You can read it. Yeah, I read it. Tekee epäpuhtaaksi. Joo. Ei saastuta ihmistä se, mikä menee suusta sisään, vaan mikä suusta käy ulos, se saastuttaa ihmistä. So, if I didn't know anything about the Bible, Jos mä en tietäisi mitään Raamatusta, and that's the only verse of the Bible that I know, ja tämä olisi ainoa raamatukohta, minkä mä tiedän, and if I would take the words according to what they appear to say, ja jos mä ottaisin nämä sanat ja ajattelisin, että tämä on se, mitä se merkitsee, I would get the impression that he says that I can eat anything that I want. niin mä saisin sen ajatuksen, että mä voisin syödä mitä vaan. But if that's the way you look at the text, Mutta jos te katsotte tekstiä tällä tavalla, that's unclean. niin se on epäpuhdasta, You're not properly epäpuhdas tapa. dividing. Sä et oikealla tavalla jaa Jumalan sana. Because Tai erottele Jumalan sana. it says in 1 Corinthians chapter 2, Ensimmäinen korintolaiskirje 2. luku. and for those of you who are taking notes, Ne, jotka niinku tekee muistiinpanoja. I'm going to try to get the exact verse for you. Mä koitan löytää sen oikean jakeen. Verse 13. Jae 13. It says comparing spiritual things with spiritual. Ja kun katsotaan niitä hengellisiä asioita, jotka ovat hengellisiä, It's a biblical rule that you must compare scripture with scripture. on raamatullinen periaate, että raamattua tulee selittää raamatulla. So it says in the New Testament, no single scripture is of private interpretation. Niin Uusi testamentti sanoo, että yhtäkään niin kuin, raamatun jaetta ei tule selittää niin kuin yksittäin. Let's see if I can remember that verse. Missä kohtaa se on? Okay, that's 2 Peter chapter 1 verse 20. 2 Peter Toinen Pietarin kirje 2 ja chapter 1 verse 20. Ei kun No yksi- single yksi ja scripture 20. is of private interpretation. sillä ei koskaan ole mikään profetia tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan So I am ei kun not se on 20. Tietäkää ennen kaikkea se, että yksikään raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. I am not permitted by scriptural rule to take that one verse and ignore the rest of the Bible and come to a conclusion. Ja mä en toteuta raamattua, jos mä otan tämän yhden raamatun kohdan ja unohdan koko muun raamatun. I got to compare scripture with scripture.
vaan mun tulee verrata Raamatun kohtaa koko Raamattu. It says in the Bible that by 2 or 3 witnesses shall every matter be established. Raamattu sanoo, että 2 tai 3 todistajan kautta kaikki on vahvistettava. So I got to look at things in context. Ja mun tulee nähdä kaikki asiat asiayhteydessä. Okay, so now we are 11 verses into chapter 15. Me ollaan jakeessa 11, 15 luvussa. What's being said in verses 1 through 10? Mitä sanotaan jakeissa 1-10? What's being said in verses 12 following? Mitä sanotaan jakeissa tämän Raamatun kohdan jälkeen? Well, this is what Yeshua said in Matthew chapter 5 verse 17. Ja tämä Jesua sanoi Matteus 5:17. We're going to compare the understanding of this text, Ja me vertaamme tämän tekstin ymmärtymistä. and then we're going to go back to Matthew 15. Ja sitten me mennään takaisin Matteus 15. So, Yeshua said, think not that I've come to destroy the Torah or the prophets. Älkää ajatelko, että minä olen tullut tuhoamaan Tooraa tai profeettoja. Does anyone understand what think not means? Ymmärtävätkö kaikki, mitä It means don't even put the thought in your mind. se tarkoittaa, että älkää edes laittako sitä ajatusta päähän. Isn't it interesting that the very verse that he says, don't even put the thought in your mind, Eikö ihmeestä, että tässä sanotaan, että älkää laittako edes sitä ajatusta päähän. is the same verse that's quoted for him to say that he did away with it. Ja se on se sama jae, missä hän sanoo, tai sanotaan, että hän on lopettanut Tooran. It's been taught that he fulfilled the Torah, so he did away with it. On sanottu, että hän täytti Tooran ja sitten se pantiin pois. In the same verse that he says, don't think that I've come to do it, is the verse that they used to say he did it. Ja samassa jakeessa, jossa sanotaan, että Jesua ei ole tullut tekemään tyhjäksi Tooraa, niin samaa käytetään Tooraa vastaan. You know what it's prophesied that we would do in the end of days? Tiedättekö, mitä on profetoitu, että me teemme lopun aikana? It says in Jeremiah chapter 31 Jeremia 31 sanoo, that Ephraim would hit himself on the thigh and say, oh, I can't believe I thought that. että Efraim iskee itseänsä lonkkaan ja sanoo, että mä en voi uskoa, että mä oon tehnyt tämän. So if that's what we're doing today, we're fulfilling prophecy. Ja jos me tehdään näin tänä päivänä, niin me täytetään profetia. Now, I'm going to share with you the Hebraic understanding of this text Mä jaan teille sen hebrealaisen ymmärryksen tämän tekstin takana. using this book, Käyttäen tätä kirjaa. Understanding the Difficult Words of Jesus, Jeesuksen vaikeiden sanojen ymmärtäminen. from a Hebraic perspective. Hebrealaisesta perspektiivistä. Page 154. Ja sivu 154. There's the words of page 154. Ja tässä on ne sanat, mitä löytyy sivulta 154. And it says, the only way to understand that verse is to put it in its Hebraic context. Ja ainoa mahdollisuus ymmärtää, mitä tämä jae kertoo, laittaa se siihen hebrealaiseen asiayhteyteen. What is meant by destroy the law and fulfill the law? Mitä tarkoittaa tuhota laki ja täyttää laki? Destroy kumota. and fulfill are technical terms used in rabbinical arguments, in arguing what the scripture says. Ja tuhota ja täyttää on teknisiä termejä tämmöisessä rappiinisessa väittelyssä. When a rabbi felt that someone had misinterpreted a verse in scripture, he would say, you are destroying the Torah. Ja kun rappi koki, että hänen kollegansa väärin tulkitsi jonkun raamatun kohdan, hän sanoi, että sinä tuhoat lakia. Because people debate what the Torah or the Bible says. Koska ihmiset väitteli, mitä Toora sanoo tai Raamattu sanoo. That's why we have a million denominations. Tästä syystä meillä on miljoonia kirkkokuntia. What was destroying the Torah for one rabbi was fulfilling the Torah for another rabbi. Ja se, mitä merkitsi toiselle rapille tuhota laki, merkitsi toiselle, että
täyttää laki. So what would fulfilling the Torah mean? Mitä niin kuin Tooran täyttäminen It merkitsee? means to correctly interpret it. Se merkitsee oikealla tavalla niin kuin tulkita se. What we see in Matthew chapter 5 verse 17 Mitä me nähdään Matteuksen 5.17? is a rabbinical discussion. Se on tällainen rappiininen keskustelu. Someone had accused Yeshua of incorrectly interpreting the Torah. Ja joku oli syyttänyt Jesua siitä, että hän väärillä tavalla niin kuin tulkitsee Tooraa. Now, in a Jewish religious community, no one is going to think that Yeshua is advocating to do away with the Torah. Ja yksikään niin kuin tämmöisessä uskonnollisessa juutalaisessa yhteisössä ei ajattele, että Jesua tekisi Tooran tyhjäksi. It's like going to an Orthodox Jewish rabbi and telling him, well, you don't follow the Torah. Se on kuin menisi ortodoksi rappin luo ja sanoo, että sä et seuraa Tooraa. I mean, it's not even a consideration. Ei se tule kenenkään mieleen, ei sitä And if edes Yeshua ajatella. is this big religious leader, it's unthinkable that he's going to advocate we do away with the Torah. Ja jos Jesua oli tämmöinen suuri uskonnollinen johtaja, niin ei kenellekään tullut mieleenkään, että Jesua voisi niin kuin puolustaa sitä, että Toora on hylätty. What's being questioned is how Yeshua is teaching the text. Mutta se, mikä tässä kyseenalaistettiin, oli se, että millä tavalla Jesua tulkitsi teksti. So, destroying the Torah is an expression that means you incorrectly teach it. Eli Tooran tuhoaminen on termi siitä, että sä väärällä tavalla opetat sitä. Fulfilling the Torah is an expression that means you correctly teach it. Ja Tooran täyttäminen on taas tekninen termi siitä, että sä oikealla tavalla opetat Tooraa. Yesterday I went over with you that Yeshua gave the Torah at Mount Sinai. Ja eilen me mentiin läpi se, että Jesua antoi Tooran siinä vuorolla. So do you think the giver of the Torah would know what he meant when he gave the commandments? Ja luuletteko te, että Tooran antaja ei tietäisi, So että mitä hän tarkoitti, kun hän antoi käskyt? Yeshua then is having debate with the Pharisees. Mutta Jesua kävi väittelyä fariseisten kanssa. And he's rebuking them for incorrectly teaching the Torah. Ja hän nuhteli heitä siitä, että he väärällä tavalla opettavat Tooraa. And he's showing them this is the correct meaning of how you follow the Torah. Ja hän näytti heille, että tämä on se oikeanlainen tapa seurata Tooraa tai valtaa Toorassa. Now let's review the way in which we understand the Torah. Katsotaanpa vähän sitä, että millä tapaa me ymmärrämme Tooraa. There are 4 primary levels to interpreting Scripture. On 4 niin kuin semmoista tasoa tulkita Raamattua. And I don't think I went over this yesterday. I did in one other teaching here in Finland. Ja mä en varmaankaan käynyt tätä eilen, mutta mä oon kerran käynyt tämän läpi täällä Suomessa. The primary way in which you see a text is what it literally says. Ja tämä niinku tärkein tapa on se, että mitä se teksti merkitsee kirjaimellisesti. And the Hebrew word for that is peshat. Ja hebrean kielinen sana tälle on pshat. Now the next level after that is you make a hint or an association. Ja seuraava niin kuin taso tälle on, että teet vihjeen tai ehdotuksen. Now, in your country and in your language, there are things common that you all, when you talk to each other, understand. Teidän maassanne ja teidän kielessänne on asioita, So jotta te kaikki ymmärrätte, kun te puhutte keskenään. when you start up a discussion maybe about something's going on in this country, you don't say, well, let me explain to you what that means, and then you talk about it. Ja kun te alatte puhua jostakin asiasta, mikä tapahtuu tässä maassa, niin teidän ei tarvitse määritellä niitä termejä ensin, You say a couple things, and then the person knows what you're talking about. vaan te sanotte muutama asia ja heti se toinen ymmärtää, mitä sä tarkoitat. That is remez. Tätä tarkoittaa remes. So when Yeshua said,
if you love me, keep my commandments, Kun Jesua sanoi, että jos te rakastatte minua, pitäkää minun käskyni. he was doing a remez. He was linking those words to Exodus, second book of Moses, chapter 20, verse 6. Ja kun hän puhui näin, hän teki niin kuin, tai liitti nämä ja siihen asiayhteyteen, mitä toinen Mooseksen kirja 21 ja 6 puhuu. Through remez, Yeshua was saying that he gave the Torah, keep my commandments. Ja Remesin kautta hän sanoi, että hän oli se, joka antoi Tooran ja pitäkää hänen käskynsä. So then the third level is darash. Ja kolmas on darash. A parable is a form of a darash. Ja vertaus on niin kuin tämmöinen And darash. Yeshua was teaching Matthew chapter 15 in the form of a parable. Ja Matteus 15 Jesua puhui vertausten kautta. And then we have the fourth level, which is sod. It means the heart meaning. Ja sitten meillä on tämä 4. taso, sod, ja se tarkoittaa niin kuin sydämen ymmärtämistä. Christians say it this way, the spiritual meaning. Ja kristityt sanoo, että se on se hengellinen ymmärtämys. Okay, this brother here has been traveling with us all week. Ja tämä veli on matkustanut meidän kanssa koko viikon. Because he's been traveling with us all week, when we came in here, I recognized who he was. Ja koska hän on ollut koko viikon meidän mukana, niin mä heti tunnistin hänet. He's been up here dancing and leading dances. Hän on ollut täällä johtamassa tanssia ja tanssimassa. But sadly, I haven't yet got in my mind his name. Mutta mä en ole saanut hänen nimeään muistiinsa. I don't know where he lives. Mä en tiedä, missä hän I asuu. don't know whether he's married or whether he has any kids. Mä en tiedä, onko hän naimisissa, onko hänellä lapsia. I don't know his religious background. Mä en tiedä hänen I hengellistä don't know his taustaansa. political views. En mä tiedä hänen poliittista kantaansa. So I know him because I recognize him. Mä tunnen hänet, koska mä tunnistan hänet. But I really don't know him. Mutta mä en ihan oikeasti tunne häntä. So therefore, God wants to communicate to us spiritual things. Jumala haluaa kommunikoida meidän kanssamme hengellisiä asioita. That's really getting to know someone. Ja se on sama kuin todella oppisi tuntemaan jonkun. But I can't walk into this room and really know him. Mutta mä en voi astua tähän huoneeseen ja todella tuntea I häntä. have to go through the outside. I got to get to know his face. I get to speak to him. And there's a process. Vaan mun täytyy oppia tuntemaan hänen kasvonsa ja todella niin kuin keskustella hänen kanssaan. Se on prosessi. And that's how we understand God's word. Ja tällä tavalla me ymmärretään Jumalan sana. He gives us the literal to help us to understand the spiritual, the deeper meaning. Hän antaa meille sen kirjaimellisen merkityksen, että me ymmärrettäisiin se hengellinen ja ne syvemmät merkitykset. So he gives us the pashat, the literal, so that we could know the heart meaning. Hän antaa meille pashat-merkityksen, sen kirjaimellisen merkityksen, että me ymmärrettäisiin se sydämen ymmärrys. Now, in this book, From Exile to Redemption by Rebbe Schneerson, Ja tässä Rappis Nelsonin kirjassa karkotuksesta lunastukseen. he says that when the Messiah comes, he will reveal the heart meaning Hän of sanoo, what että God intends for his people. kun Messias tulee, niin hän antaa ihmisille sen sydämen ymmärryksen. And we see Yeshua communicating the heart meaning through parables. Ja me nähdään, kuinka Jesua kommunikoi tätä sydämen merkitystä vertausten kautta. So we go back to this verse that we are trying to understand. Mennään Matteusen tähän jakeeseen, jota me yritetään ymmärtää. Not that which goes into a mouth defiles a man, but that which comes out of his mouth, this defiles a man. Ei se, joka menee ihmisen suusta sisään, tee häntä epäpuhtaaksi, vaan se, mikä tulee hänen suustaan ulos. Now, it says in Job chapter 14, verse 4, Job 14.4 sanoo, who can bring a clean thing out of an unclean? Not one. kuka voi tuoda jostain epäpuhtaasta, tai siis kuka voi saada jostain epäpuhtaasta puhtaan? Ei kukaan. If I know that you have a 20-year history of lying, cheating, manipulating, and taking advantage of people, Jos mä tiedän, että sulla on niin kuin 20 vuoden historiaa
valehtelusta, huijaamisesta ja ihmisten manipulaatiosta. What was the fault? And you said to me, trust me, let's make a deal. Ja sä sanot mulle, että okei, luota minuun, että tehdään sopimus. Can a clean thing come out of something that's unclean? Voiko puhdas tulla, tai voiko jostain tai epäpuhtaasta tulla puhdas? This is what Yeshua is communicating. Tätä Jesua haluaa niin kuin sanoa. In stating this in verse 11, Eli kun hän sanoo Matteus tässä jakeessa, verse 18, he's going to communicate the spiritual verse. Why did it go out? Vaihda mikki. Ota tuolta puhujilta. Verse 18, he's going to communicate the spiritual principle. Jakeessa 18 hän tuo esiin tätä hengellistä merkitystä. That those things that we say of our mouth comes from our heart. Että ne asiat, joita me sanotaan suullamme, ne tulee meidän sydämestämme. Uncleanness comes from what's in our heart and in our thoughts, Epäpuhtaus tulee siitä, mitä on meidän sydämessämme ja mielessämme. which then gets expressed in words. Ja sitten se niin kuin, tuodaan ulos sanojen kautta. So he's trying to show that what makes a person unclean Hän haluaa niin kuin, tuoda esiin, että mikä tekee ihmistä epäpuhtaan. is the things they think and the things that they do from their heart. Ja ne asiat, joita he ajattelevat ja tekevät sydämessä. That is where true uncleanness comes. Ja sieltä tulee se todellinen epäpuhtaus. So that's the conclusion. Ja tämä on niin kuin, se päätös tälle asialle. But what caused him to then say that? Miksi hän sanoi näin? This was the point he's making. Tämä on se pointti, mitä hän tarkoittaa. And so it came about from what was said in Matthew chapter 15, verses 1 and 2. Ja Matteus 15, 1 ja 2 Jesua sanoi. The rabbis and the Pharisees came to Yeshua and asked him a question. Rabit ja fariseukset tuli Jesuan luo ja he kysyivät häneltä kysymyksen. Why do your disciples transgress the tradition of the elders? Miksi sun opetuslapset rikkovat And do you, vanhinten traditiota? and do you know what the tradition of the elders is? Mikä on tämä vanhinten traditio? It's called the oral law. Sitä kutsutaan oral law. The rabbis and what they teach is called the oral law. Ja se, mitä rappit opettaa, niin sitä kutsutaan oral law. And they say that what they teach is exactly what God meant at Mount Sinai. Ja he sanoo, että se, mitä he opettaa, niin se on sitä, mitä Jumala todella tarkoitti Siinain vuorella. To put it in Christian terms, Ja kristillisin termein ilmaistuna. I'm the Pope, this is the Catholic Church, whatever we believe is from Jesus. Ja minä olen Paavi ja tämä on katolinen kirkko ja kaikki se, mitä minä uskon, tulee suoraan Jeesukselta. That's their belief system. Tämä on se heidän So, in the belief uskosysteeminsä. system, you just go around and you come across an Orthodox Jew today, the same things today. Ja se on sama tänä päivänä, jos te kohtaatte ortodoksi-juutalaisia. Before they have a meal, Ennen niin kuin ruokaa. they always wash their hands. He aina pesevät kätensä. Because they believe if you do not wash your hands before you eat, you sin. Koska jos sä et pese käsiäsi ennen ruokaa, niin sä teet syntiä. So we have an account of Yeshua in Luke chapter 11, Ja Luukas 11, meillä on Jesuan yhteenveto. in Luke chapter 11, Luukas 11. and verses 37 and 38. Jakeet 37 ja 38. Verse 37, Yeshua is having a meal with a Pharisee. Ja jakeessa 37 Jesua on aterioi fariseuksen kanssa. And it's the Pharisees who's asking him this question.
Ja fariseukset kysyvät häneltä tätä kysymystä. And when Yeshua's having this meal, this is what he does in verse 38. Ja jakeessa 38 Jesua tekee näin. The Pharisee marveled that Yeshua had not first washed his hands before he ate. Mutta kun fariseus näki, ettei hän peseytynyt ennen ateriaa, ihmetteli hän. Now, it is a good principle for you and I to wash our hands before we eat. On hyvä periaate pestä kätemme ennen ruokaa. But what if I don't do it one time? Mutta mitäs jos mä en joskus satukaan tekemään sitä? Does that mean I've committed a sin if one meal I don't wash my hands? Merkitseekö se sitä, että jos mä menen lounaalle käsiä pesemättä, että mä teen syntiä? According to the Pharisees, the answer is yes. Ja fariseusten mukaan vastaus on kyllä. Yeshua, he's saying the answer is no. Ja Jesua sanoi, että ei, kun se vastaus on ei. So he is telling them that their interpretation of the Torah is wrong. Hän sanoo fariseuksille, että heidän Tooran tulkintansa on väärä. Because Yeshua's disciples did not always wash their hands before they ate. Koska Jesua ja opetuslapset eivät aina pesseet käsiään ennen kuin he söivät. And this is what Yeshua was asking, verse 2. Ja tätä Jesua kysyi jakeessa 2. That caused Yeshua's response in verse 11. Ja tästä syystä Jesua vastasi jakeessa 11. And the point he's trying to make is verse 18. Ja se pointti, mitä hän haluaa tehdä, on jakeessa 18. They are not having a discussion about whether if you can eat pig or not. He eivät keskustelleet siitä, että voitko sä syödä sikaa vai et. Yeshua's not saying, okay, let me give you a teaching about whether you should eat pig or not. Jesua ei sanonut, että no, nyt tulee opetus, että voit sä syödä sikaa vai et. He's answering the question of why do Yeshua's disciples not wash their hands before they eat? Vaan hän vastaa siihen kysymykseen, että miksei Jesuan opetuslapset pesseet käsiään ennen syömistä. That's the discussion. Tämä on se keskustelu. And Yeshua's answer is, if my disciples don't wash their hands before they eat, that does not make them unclean. Ja se, että mun opetuslapseni ei pese käsiään ennen syömistä, se ei tee heistä epäpuhtaita. Whether they are unclean or not is what's in their heart and what's in their thoughts. Ja se, mikä tekee heistä epäpuhtaan tai puhtaan, on se, mitä heillä on sydämessään tai mielessään. And then he uses a human example that a human body has a waste system within its body. Ja sitten hän ottaa tämmöisen esimerkin niin kuin ihmisen ruoansulatussysteemistä. So that is the context of Matthew chapter 15. Ja tämä on se asiayhteys Matteus 15. Yeshua is not trying to say, okay, let me set you free, you can eat pig now. Ja Jesua ei todellakaan yritä sanoa, että okei, no nyt sä oot vapaa, nyt sä voit syödä sikaa. We do not take the time to read and study our Bible. Teidän tulee todella käyttää aikaa ja tutkiaksenne Raamattua. We just get quoted one verse Me vaan lainattiin yhtä jaetta. out of context Tai siis monta kertaa me lainaamme yhtä jaetta ilman sen and asiayhteyttä. make a doctrine out of it. Ja tehdään siitä oppi. So, have I showed you the context of this verse? Olenko mä nyt näyttänyt tämän luvun asiayhteyden? And also the context of Matthew chapter 5 verse 17? Ja myös Matteus 5.17 asiayhteyden. And in context, neither verse says what the Christian church tries to say that it says. Ja kumpikaan näistä paikoista oikeassa asiayhteydessä ei sano sitä, mitä kristillinen kirkko sanoo, että tämä We did not sanoo. change the words of the verse. Meidän ei tule muuttaa jakeiden sanoja, We just look at the context which gives us the correct understanding of the verse. vaan meidän tulee katsoa sitä oikeaa asiayhteyttä ja sillä me saadaan se oikea ymmärtymys siitä sanakohdasta. And I have prepared teachings which, of course, we don't have time to do. Ja mä oon valmistanut opetuksia, joita nyt ei ole aikaa käydä läpi. I've gone through the complete New Testament in those verses in Romans and Hebrews and Galatians. Ja ei käy läpi koko Uuden testamentin roomalais-galattalaiskirja ja hebrealaiskirja. We look at it in context and see what are these things saying. Ja me katsotaan näitä asiayhteyksiä ja
katsotaan, että mitä ne asiat, niissä koodissa oikeasti And sanotaan. we've done the same thing to Romans and Hebrews and Galatians that we've done to Matthew. Ja me ollaan tehty tämä sama niin kuin roomalaiskirjeelle, galatalaiskirjeelle ja hebrealaiskirjeelle, kuin mitä me tehtiin nyt. We are going to take our lunch break, Nyt meillä on lounastauko. and we will come back and we'll continue looking at some of these things after lunch. Ja lounaan jälkeen me jatketaan ja katsotaan näitä asioita. So our lunch break is till 1:30? Ja elikkä, 1:45? onko se, Hei, ennen kuin lähette, älkää vielä juosko.